Moikka moi ja tervetuloa takaisin mun kanavalle. Niin tää saattaa olla viimeinen kerta, kun mä kuvaan tätä sarjaa tässä paikassa. Tänään poikkeuksellisesti käsitellään yhtä ääninäyttelijää kautta ohjaajaa monitekijää äänialalla, nimittäin Pekka Lehtosaarta. Mutta en tosiaan tuo tässä nyt koko hänen elämänkertaansa ja en nyt tuo tässä kaikkia elokuvia, mitä hän on ohjannut, koska niitä on paljon. Mun on tarkoitus kesän aikana tuoda näihin videoihin mukaan myös muutamia ääninäyttelijöitä, joten yhteisvideoita on luvassa. Olen kapteeni ja voin pistää teidät rautoihin! Jos alkaa pikkusen tutkimaan, mitä dubbauksia oikein Pekka Lehtosaari on ohjannut, niin niitä on ihan älytön lista. Siellä on muun muassa Ghiblin elokuvia, Totoroa, Kiki lentolähettipalvelua. Mut sit siellä on todella paljon Disney-klassikoita. Mutta se mitä te olette täällä kuuntelemassa on se, että mitä Lehtosaari oikein on dubannut, niin tässä heitän teille ensimmäisenä naapurini Totoron. Tampere-kuplissa Lehtosaari oli oli siis kirjoittamassa nimareita, niin minä kävin ottamassa sen tänne. Totoroon nimittäin. Lehtosaari on muun muassa ohjannut tämän, mutta hän on myös itse naapurini Totoron ääninäyttelijä. En valitettavasti voi laittaa tähän mitään klippejä Totorosta, sillä se on kielletty ja Studio Ghibli ei oikein tykkää siitä. Mikäli olen kuullut oikein, niin Lehtosaaren Totorosta tykättiin niin paljon, että sitä on käytetty myös muiden maiden duppauksissa. Disney-klassikoista nimittäin Aristokatit. Lehtosaari on Thomas O'Mallyn äänenä. Uton jaloillein, aina oikein päin. Neitosille tarjoilen, pikku rilliäin. Tarkkakorvaset saattu kuulla, että tää muistuttaa jotain toista klassikoista tuttua hahmoa, nimittäin Baloo-karhu. Come on, Bagheera! Mennään sinne, minne me kuulutaan! Ja rytmiä peliin! Onhan tää karhun elämä, saa päivät vettä kämmentää. Silloin kun mä olin penska, niin meillä oli VHS-kaseteilla Batmania ja yllätyin, kun hoksasin, että Pekka Lehtosaari on itse Batmanin Bruce Waynein ääni. Carlini on kuulemma syrjäytetty. Meidän on puhuttava. Missä Jokeri on? En tiedä, vaikka Harlallis Harlekinia. Mikäli muistan oikein, niin Tampere-kuplissa Lehtosaari mainitsi siitä, että Batmanit on hänen yksi niin kuin ehdoton tämmönen lemppari, mitä hän on ollut tekemässä. Ja ihan tämmönen side note tähän näin. Arka Rehn, joka ääninäyttelee Jokeria näissä, on myös Nallepuhista Kami. Ja sit taas tässä Bruce Waynein ääni muistuttaa jotakuta toista. Annan 10 pistettä ja papukaijamerkki, jos jo tähän mennessä olette hoksanneet, kenestä puhun, mutta puhun nyt Tintin seikkailusta kapteeni Haddockista. Kuka siellä? Ken uskaltaa kajota kapteeni Haddockiin? Ei ketään. Ehkä se tämä viski. Eikä siinä todellakaan vielä kaikki. Nimittäin hän on myös itse Optimus Prime. Lehtosaari on myös sivuääninä monessa muussa elokuvassa. Huom, en tuo tästä kaikkia esille, mutta hän on myös selostajana ja tekee sivuhahmojen ääniä. Siinä taisi olla kaikki tällä kertaa. Mä tiedän, että jotain hyvin olennaista todennäköisesti jäi uupumaan. Yksi mies ja tavattoman monta ääntä hahmoa ja äärimmäisen lahjakas ohjaaja sekä ääninäyttelijä. Mutta ei tästä sen enempää. Kiitoksia kun katsoitte ja me nähdään taas pian, joten moikka moi!